sun vuoro puhua salissa. Moi, joo. On tää budjettikäsittely aika rankkaa. Koko viikko puhuttu ensi vuoden budjetista. Tiedättekö te, että vaikka mä oon oppositiopuolueen kansanedustaja, niin mä oon sitä mieltä, että budjetissa on paljon hyviä asioita. Siellä annetaan rahaa koulutukseen, siellä annetaan varhaiskasvatuksen ryhmäkokojen pienentämiseen, siellä annetaan rahaa oppilashuoltoon, moneen hyvään asiaan. Ongelma on se, että tämä tarkoittaa samalla meidän lapsilta leikkaamista. No miten niin? No kun hallitus ei ole valmis tehokkaisiin toimiin työllisyyden parantamiseksi, toisin kuin kokoomus, niin se tarkoittaa sitä, että kaikki nämä hyvät panostukset ensi vuoden budjetissa rahoitetaan velalla. Mitä se velka tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että kun meillä jo nyt on lähivuosina noin 8-10 miljardin epätasapaino menojen ja tulojen välillä, kun meillä jo nyt on tilanne, jossa suuret ikäluokat lähivuosina tulee tämmöiseen hoivaikään, kun meillä jo nyt on tilanne, jossa ikäluokat tulee pienenemään, kun meillä nyt jo on tilanne, jossa syntyvyysluvut on aivan katastrofaalisia, niin tämän päivän kolmekymppisille, heidän lapsilleen, tämä kaikki, mitä nyt me teemme velan päälle, tulee rahoitettavaksi. Jos me tekisimme tehokkaita työllisyystoimia, kuten kokoomus, me rahoittaisimme tämän kaiken työllisyyden parantamisella. Olen yrittänyt tätä selittää kepulaisille ja vihreille, mutta ei tunnu oikein menevän kaaliin. Itse asiassa mä kyllä luulen, että kepu ja vihreätkin ymmärtää, että kun velan päälle tehdään, niin se on lapselta leikkaamista. Mutta ovat olevinaan, että eivät ymmärrä, koska sen myöntäminen on tietysti hankalaa. Mitä muuten vihreisiin tulee, niin ei ole helppo olla vihreä kansanedustaja. Vihreiden ylisuurista koulutuslupauksista on rauniot jäljellä. Vihreät puhuu yli miljardien, siis useiden miljardien ympäristölle haitallisista tuista. No niitä ei ole leikattu. Sitten nuoret ja vanhemmatkin vaatii ilmastotekoja tältä hallitukselta. Ei näy, ei kuulu. Entäs maahanmuuttopolitiikka? Vihreän sisäministerin johdolla pakkopalautukset jatkuvat. Laivoilta ei oteta Suomeen turvapaikanhakijoita. Ja Al-Holista ei pelasteta, ainakaan toistaiseksi ei näköjään pelasteta lapsia, vaikka nyt jopa oikeuskansleri on sanonut, että voidaan pelastaa lapset, vaikka niitä äitejä ei oltaisikaan sieltä auttamassa. Ei tällä kertaa sitten muuta. Moi! No nyt perjantai pulla.